eilisiltä kaksi jatkajaa, mutta myös uusia juttuja nähtiin ja debyyttejä nähtiin tässä talossa. No niin, tervehdys. Ei mitään, hyvä. Vähän jänskättä. Arvoin. Joo, mutta tänään et mennä näistä olta. Aha. Joo, eli siis nyt ensimmäisenä niin kuin pienenä ohjenuorana, niin selostaa ei mennä noista olta. Mitä sä ajattelit käyttäytyä, kun tekee maali? Mitäs, tuleeko sulle jotain? En mä tiedä. Ootko miettinyt yhtään? Oo, mutta en mä tiedä. Vitsi, onko se semmonen, että sä venytät maaliin vai annat sen kuvan puhua puolesta? Tuo on jännä. Onko hyvä olla? Yes. Onko itseluottamus kunnossa? Häh? Hyvä itseluottamus, hyvä. Oo. No hei, mä oon kattonut, Tuomas on vähän näyttänyt teille paikkoja. 2,5 tuntia vielä teidän ottelun alkuun, joten nyt ihan rauhas, ettei me ylilatauksen puolelle. Mä toivotan teille tsemppiä matkaan. Kiitos. Nyt on paha riisto. Pote hakee heti Edwardsia, mutta syöttö on hieman liian pitkä. Pääsee rahoittelun sisään. Jakets kompuroi. Ja sieltä Artur Gomez pääsee flipperipallon jälkeen ja 1-0 Sporting. Pohti. Ja pallo varmasti vasempaan kulmaan analyysistä katsottuna ja peli on tasan 1-1. Kolmuani voittaa pallon. Pääseekö laukomaan? Maali! Frankfurt 2-1! Sehän meni hieno. Ihan hyvä. Hyvä fiilis itsellekin. Oli tosi siisti. Oli. Olisitko päästiin rytmiin se toka jakso, niin siitä jäämme pari hyvä. Se oli muistakin ihan hyvä. Tuo oli kiva. Kiva kokemus. Hyvä. No niin, panna rasti siihen. Eteenpäin. No, miten meni? No ihan hyvin meni. No niin, kiva. Eikö me silti pääse päävastulos? Ei, kyllä pitää oikeasti mennä siis niin kuin tosi hyvin. Ja omasta kokemuksesta voisi sanoa, että kaudessa on ehkä yksi kerta, kun voi poistua päävastulosta. Se oli sellainen ilta eli, ja nyt ei muuta kuin ammattilaisten mielipide. Kim Virkku. Hei, me tarvittiin naulata tää. Aika vahva analyysi ton jälkeen. Jäikö siis oikeesti itellä hyvä fiilis? Kyllä, mulla oli hyvä fiilis. Oli kiva selostaa sun kanssa. Oli todella kiva selostaa sun kanssa. Mitä pidemmällä se peli, mitä avasit toka puoleen, niin vähän löytyi sitä rytmiä, mutta ei se ihan helppoa ajettu ollut. Ei ollut helppoa hypätä teidän saapaisiin. Ei, mä tykkäsin vaikka sun tuosta Aulis Virtas-tyyppisestä lähestymisestä, että sä niinku kerroit heti, että maalivahdin kummalta puolelta. Sanoitko sä vielä jossain kohtaa, että kumpi joukkue hyökkää vasemmalta oikealle? En sitä sanonut! Sä oot pitänyt sanoa! Siinä olisi ollut perinteitä, eikö kyllä! Se ja kyllä se artikulaatio oli kans huikea siinä ekas maalissa. Arturo Gomez! Ja sit näytetään vähän niinku toiselle, että nyt naama kiinni. Siinä oli hyviä juttuja. Me ollaan Kimikaan niinku otettu tänne sekä poseja että sitten jonkin verran kritiikkiä. Poseista sanottakoon vaikka, että alku oli hyvä. ja sitten meillä on kritiikkiä tässä 2. Ja sä voit aloittaa tosta, niin mä laitan sitten tämän toisen sivun. No niin, joo, ensinnäkin, että oliko taustat pojat tehty? Sanavarasto on yleensä selostajalle tosi tärkeä, että mitä laajempi sanavarasto, sen paremmin niin kuin menee. Että nythän tuli niin kuin tosi paljon niin kuin samoja sanoja ja alkoi vähän niin kuin lauseet sitten hakea itteensä ja niin sen tyyppistä.
ja lausumiset on tosi tärkeä myös. Kiitoksia. Onko ollut muita tehtäviä lajin parissa kanssa? Kiitoksia. Semmoinen taktinen ymmärrys. No niin, se riittää. Niitä myös tarvittiin aloittaa. Olisiko katkeruus vähän haastaa? Joo, kyllä.